Lauantai-päivä, hieno aurinkoinen päivä, pyörälenkkiä tiedossa siis. Lämpötila on luvattu jopa 17 astetta tälle päivälle. Laitan tän pyöräilypaidan alla tämmönen reikäpaita alla. Pitäis tarjota, on nää hihatkin nyt sitten käytössä. Cyclecenteristä sain Tomi Kannolta TVD-lenkkinin paita, mutta näkyy Cyclecenterin logo. Vähän mainostan täällä Keski-Suomessa sitten firmaa, mutta tosiaan lämmin keli tiedossa. Sortit kun on jalassa, niin saa tosiaan vähän rusketusta myös jalat. Hyvin näkyy tuossa tuo operoitu arpi. Ruskettuu siitä pikkuhiljaa. Tosiaan ilon asia, että polvi taipuu tuohon pyörän kampiin jo ihan mukavasti. Laskin toki sen sentin verran vielä alemmas, että vähän helpottaa. Positiivinen asia on, että pyöräillä voi tässä vaiheessa. Tubetta ja Baltsun mieleksi laitetaan Hardsporttia nyt sitten urheilujuomaa. Joo, sinne vaan pussillinen tämmöseen, onko tän sitten litran pullo tai mitä, niin pitäisi riittää tosiaan tämmöstä legendaarista Hardsporttia. Prismasta taitaa vielä saada ainakin. Tietenkin sitten vielä koemaistiaiset. Kyllä se siltä maistuu, millä ennenkin on maistunut. Aajokosken ABC. Tästä se lenkki lähtee. Lokit tuolla kirkuu tuolla. Mikäs lampi tuo mahtaa olla. Aika hyvin hiekat jo poistettu pyöräteiltäkin, että sen puolesta ihan hyvä ajella. Ihan ei vielä viherrä, mutta viikon päästä on ihan erilainen luonto kuin nyt. Etelärinteellä vissiin aurinko paistaa enempi, että semmoisessa kohdin saattaa jo nyt olla pikkasen vihreitä näkyvissä. Lähdin tälle tutulle toivakkalenkille 74 kilometriä. Vaikuttaisi olevan pieni vastainen toivakkaan mennessä, eli sitten idästä päin tuulee. Saattaisi olla myötäinen sitten paluumatkalla. Aika lailla 0 kilometreillä tässä on liikenteessä. Kolmas tämän viikon lenkki jo heti tuntuu istumalihaksiin. Eli ei lepopäivän, niin vähän palautuu. Tosiaan reilu kuukausi, 6 viikkoa operaatiosta en pystynyt yhtään pyöräilemään kampia pyörittää, että nollasta nyt lähdetään. Jos katsonut vielä lenkkiseuraa pyytää, Haapalan Mattia. Verosillanpää on SM-maastoissa, että sille laitoin viestit. Parempi itekseen vaan aloitella kautta. Ja miten näkyy, mutta 145 on syke. Ei paljon auta nostaa. Ehkä vähän muutenkin sykkeet korkealla. Huono kunto. Ehkä sitten sykkeet on sen 10 pykälää korkeammalla mitä normaalisti. 140 alle pitäisi nyt koittaa vaan mitään. Ja nyt on vasta 20 tullut ja 50 minuuttia mennyt aikaa. Ja alkaa lihakset tosiaan pyöräilystä äkkiseltä tahtoo vähän ottaa. En tiedä. Pitäisikö kääntyä takas tunnin jälkeen vai ihan mitä se ajaa 3 tuntia. Katsotaan. Mennään nyt Toivakan kautta se suunniteltu lenkki, kun oli etukäteen ajateltu. Pidetään taukoja tarvittaessa.
Saamme toivakkaan. Vanha huoltoasema. Perälän K-kauppa. Arja Koriseva on Toivakasta kotoisin julkkiksiä. Noin suunnilleen tässä tätä Huikon Helmen parkkipaikalla. Ja vielä kausi alkanut, niin kuin näkyy, niin olekoon kiinni. Pitäisin tossa jotkut tämmöset eväät. Se on ennenkin tullut eväitä syötyä viime kesänä. Kuvailin tässä videotakin. Tuolta pitäisi löytyä jotakin taskusta. Nyt löytyy tämmönen patukka. Ehkä sitä ei kahvia tarvi niin kuin yleensä. Kaunista on kevät tulossa. Ja pyöräilykausi on vasta alkuvaiheessa. Eipä siinä, pistetään vesipullo telineeseen kiinni ja puolimatka 35 suunnilleen tähän saman verran. 74 yhteensä sitten lenkin pituus tänään. No enää ei ole paljon jäljellä. Viileä ilma järveltä päin tuulee, kohtuu kylmästi. Kohta Vaajakoski ja lenkki tehtynä. Siinä on kevään ensimmäinen kukka. Täällä väsynyt pyöräilijä. 74 kilsaa, ei ollut kovinkaan häppöinen. Keskivauhti alle 26 kilsaa tunnissa. Keskisyke oli 82 oli keskikadenssi, eli vähän matala sekin. Ja noin vatit varsinkin, niin ne oli vaan 131 oli keskivatit. Että aika vaikka matalat 160 menee mun mielestä. Sitten kun on kunnossa ukko, niin matit nousee. Ei muuta kuin syömään ja suihkuun ja videoita tekemään. Morjesta!